jos sä soitat henkilöasiakkaalle ja jos jostain syystä se menee yritysnumeroon, koska ihmiset joskus laittaa henkilökohtaisia juttuja, puhelinnumeroita tai työnumeroita niin kuin henkilökohtaisiin juttuihin. Ja silloin eihän ne tarkista sitä, että kelle se numero kuuluu, vaan niillä on lista, minnekä ne soittaa. Ne saapi toimeksiantona, tässä on numero, soita nämä läpi. Ja ei ne tarkista niitä. Niin voisiko siinä olla vaan niin kuin rehellinen siinä tilanteessa, että hei, sori, että kiitoksia tästä tiedosta ja hyvää päivänjatkoa. Se olisi niin kuin kuitattu sillä. Mutta ei, kun pitää saada vielä yrittää myyntiä, koska mä ymmärrän, että se on niin kuin tuloja ja se on hilloja ja näin poispäin. No tämä ei ole niin kuin vielä semmoinen aggressiivinen muoto, mutta mulla on tosi elämästä yksi esimerkki, joka on aggressiivinen muoto, ja mä en tiedä. Ja se on yksi lehtimyyjä. Se on niin käsittämätön. Siis mä tunnistan sen äänen jo, kun se soittaa. Siis se niin kuin tunnistan sen äänen ja mä tunnistan, miten se aloittaa sen ja mä tiedän, mitä se sanoo seuraavaksi. Ja se on soittanut viime marraskuusta tähän päivään, olemme nyt täällä noin heinäkuussa puolessa välissä, niin hän on soittanut marraskuusta heinäkuun puolen välin aika niin 17 kertaa mulle. Hän myy yhtä lehteä. Ja mä sanoin, että mä en tarvitse sitä. Mä oon ollut ennen sen tiloja, mutta mä en tarvitse sitä. Mä en halua sitä. Mulla ei ole varaa siihen. Mulla ei ole, mä oon käyttänyt kaikkia niinku semmoisia niinku asioita, millä me niinku blokkaan, ja mä sanon, että ei kiitos. Ja kaikki ne on sanonut. Silti hän myypi. Sanotaan, nyt tulee tällainen. Tässä on vielä, se tarvitsee tätä. Tulee tämä tapahtuma, se tarvitsee tätä. Ja se on niinku tätä. Ja se, mikä siinä on parasta minun puolesta, niin se lopuksi suuttuu mulle. Se niinku kuulee sen äänestä, aijaa. Se kuuluu jossain vaiheessa tulee se aijaa, silloin mä tiedän, että nyt niinku ärsyttää, että se ei sano myytyä, koska hän todennäköisesti on hyvä myyjä. Hän on niinku sillä tavalla, hän osaa niinku pelata sitä peliä. Mutta sitten se tällä tavalla, kun mä en lähde niinku heti hyökkäämään takaisin vastaavaan, mä vaan niinku stoppaan, niin sitten se aina sanoo se aijaa ja sen jälkeen se möksähtää siellä. Ja se on sen jälkeen monesti, se puhelu ei kestä enää pitkään. Ja hän lopettaa se niin, että hän ei sano mitään hyvää viikonloppua, hyvää päivänjatkoa, hyvää kesänjatkoa, ei mitään, vaan se katkaisee sen puhelun. Ja tämä on semmoinen niinku, ensiksi aggressiivisesta myynnistä passiiviseen aggressiivisuuteen, joka on niinku, mä en tiedä, että mikä mielikuva, kun mua aina hymyilyttää, kun se soittaa. Se vaan on. Mutta 17 kertaa 7 kuukaudessa, noin vähän reilu 7 kuukaudessa. Niin voisiko sanoa, että aika sitkeä? No on, ja se on ehkä niin kuin, että harmillisesti myös sitten, että kun useimmat ne myyjäkokemukset, mitä vähän niin kuin, käytän nyt jopa sanaa joutuu vastaanottamaan, on vähän tämmöisiä. Ja just ehkä se tekee harmillisesti sen, että kun sitä omassa kuplassa saa niin paljon sitä semmoista nihkeetä, ja nimenomaan niin kuin ennen kaikkea aggressiivista niin kuin myyntiä, niin sitten se niin kuin aina peilaa vähän siihen omaan myyntiinsä. Ja sen takia se esimerkiksi itsellä, että se myyminen on ihan niin kuin älyttömän hankalaa, koska sitten taas päästään siihen, että no kun autismin kirjolla, niin kaikenlaisen tämmöisten niin kuin justiinsa vihjailujen ymmärtäminen on hirmu vaikeeta. Ja niin kuin se on sitten hirmu ihana yhdistelmä siinä, että kun yrität jollekin myydä, ja sitten kun jotkut ihmiset ei niin kuin voi vähän niin kuin silleen semi-suoraan sanoa vaikka, että ei kiinnosta tai ei kiitos, vaan että siellä sitten tulee, että joo, kerrohan lisää, joo. Ja sitten niin kuin just suunnilleen se, että sanottiin kerron lisää, ja kun kerroin lisää, niin sitten suututtaa, että miksi vielä jatkat puhumista. Niin tulee vähän niin kuin just se olo aina sitten, että no, että kun minä en halua kellekään muulle koodersista antaa semmoista kuvaa, että myö oltaisiin just tuommoisia, mitkä tyrkyttää ja mitkä hyökkää. Ja vähän niin kuin se sama on myös niin kuin ihan jopa palaveritilanne, että kun meillä kuitenkin on usein just sitä, että on tehty vaikka jotain taustajärjestelmiä, mutta sitten kuitenkin meidän silmissä, niin kuin vaikka toiminnanohjausjärjestelmä ja nettisivut on niin kuin täysin irralliset asiat toisistaan. Mutta sitten siellä voi olla just sitä, että kirottaan vaikka nykyisten nettisivujen toimintaa, tai haluttaisiin tehdä brändiuudistusta, tai haluttaisiin ehkä myös niin kuin integraatioita nykyisiin järjestelmiin ja muuta,
Mutta sitten kun olen pari kertaa joutunut kokemaan sen, että olen maininnut, että myökin tehdään näitä, ja sitten saadaan hirmu aggressiivinen hyökkäys niin kuin siitä, että meillä on niin kuin tähän jo kumppani, että älkää niin kuin yrittäkö vähän niin kuin viedä toisten töitä tyyppisesti. Ja sitten se on aina hankala joskus näissä niin kuin vaikka palaveritilanteissa, että jos on vaikka asiakas koodiedustajina ja sitten on vaikka heidän markkinointikumppani palaverissa ja suunnitellaan ainakin jotain kamppista, mihin myötä se tekninen toteutus, niin tuntuu aina, että pitää niin kuin ihan hirmu vähän niin kuin nuoralla kävellen käydä sitä miettimistä ja keskustelua siitä, että mitä myö voidaan siihen tarjota, että ei niin kuin tule kellekään se olo, että myö yritetään talloa kenenkään varppailee. Että just vaikka sitten se, että myö vietä se markkinointikumppanin töitä, tai että heillä on joku sisäinen tyyppi, joka tekee jotakin. Mutta sitten yhtä aikaa tulee just tämä, että se tietynlainen lisämyynnin mahdollisuus, niin että niin kun haluaa yleensä tuoda kuitenkin esille, vaikka että myöhän siis tehdään myös tätä, mutta sitten se on aina vaatii itsellä sen hirveän tanssin siinä, että sen kehtaa vähän niin kuin sanoa, että käypi just sen, että yleensä sanonkin sen lause, että minä en halua talloa kenenkään varppaille, että jos teillä on jo tähän kumppani, mutta tiedoksi, me tehdään myös nettisivuja, me tehdään myös verkkokauppoja, me tehdään myös integraatioita.